Ei teille kalleja oo, mutta tossa on sieltä kärkipäästä. Tää on näitä nykyisten päästönormien vaadiva urean laatuanti. 300 Duusani, esimerkiksi vitossarja ja vastaavat. Täällä on sen tankki, että kun se herjaa urean laatua, niin tämmönen mä tekisin sitten vaihdetta. Se on 1700 €, alvi nolla. Tällä kompleksilla hintaa. Nyt on ehkä tämä. Urea-laitteistohon tällainen huohoten suodati pumpun jälkeen, niin tää on ehkä sieltä halvimmasta päästä. 10. Noilla suodattimia tällä hetkellä on mennyt enemmän huohotinta. Niitä on mennyt parikin tässä kuusi ja laatuanturia ei vielä yhtään.